Maajussille Morsian ohjelmassa viime kaudella toisiinsa rakastuneet Mia ja Kimmo ovat päätyneet eroon. Hänen mukaansa pääsyynä eroon oli kaksikon liika samankaltaisuus tietyissä asioissa. Eroon ei kuitenkaan liity draamaa ja kaksikko on yhä hyvissä väleissä. Joka toisen viikonlopun Kimmo vietti Jyväskylässä lastensa kanssa. Vielä joulukuussa Mia kertoi, että suhteessa Kimmon kanssa ei ole ilmennyt kummempia yllätyksiä, vaan kaikki on soljunut luonnollisesti ja rauhallisesti yhteisessä arjessa. Nyt voi olla vaan, ei tarvitse jännittää toisen seurassa mitään. Jos on vaikka paha päiväkin, että kaikki ärsyttää, niin voi kiukutella ihan vapaasti. Ja sitten toisena päivänä on taas parempi. Voi olla ihan niin oma itsensä kuin vaan pystyy, Mia sanoi tuolloin.